Kiitoksia, Janne. Eipä mitään. Ja tervetuloa hei Ysiari kesää. Kuten näette, me ollaan täällä Jannen kanssa oikein kesäisissä fiiliksissä. Tultu tänne oikein klassiselle futiskentälle. Muistatko, kun me pelattiin samassa futisjoukkueessa tällä kentällä? Kyllä, muistan. Mm. Mutta siis me käytännössä istutaan nyt muurahaispesässä. Me huomattiin, että tämä kallio on täynnä muurahaisia, mutta hei, se tekee tästä ohjelmasta varmaan vielä paljon hauskemmaa. Ei kun se on kato just näin. Kyllä. Ja ellei mä oon sitten hoitanut tähän jonkunnäköistä blurripalloa, niin te näette koko ajan, mikä on meidän illan elokuva. Mutta ehkä mä oon muuten hoitanut sen blurripallon. Mä just tajusin, että enköhän mä pysty semmoisen kehittämään. Mä katselin, että se oli tossa jossain sulla äsken. Eikö sehän on siinä? Niin siis mä laitoin niin, sen niin, tuohon. Se joo, siinä, joo, joo. Hei. Mihin se meni? Niin tällä kertaa Ysäri kesässä on, meillä on muun muassa Robert Davi, Shannon Tweed, mikäs tän nimi oli tää Andrew Dice Clay. Niin. Kyllä. Just. Kyllä. Nyt varmaan kaikki jo siellä kotona tietää, että mistä elokuvasta on kyse. Ei vai, sitä on Ysäri kesä. Kukaan ei tiedä näistä elokuvista, mitä tässä esitellään. Joten hei, kyseessä on, mä otan nyt tän pois tästä. Ota. Wow. No contest. Kovaa Ysäri actionia meinaa ja jälleen kerran niin kuin aika lailla ollaan kyllä die hard siitä, se siitä tuli mieleen kyllä joo, että joo. Se oli niin kuin saman tien lähti niin kuin actionit kehiin. Mm. Se oli kyllä joo. Siinä mielessä hyvä, että se oli viihdyttävä. Oli kyllä juu, että heti alusta lähdettiin niin kuin, ja se jylläs kuin, niin kuin höyryveturi. Joo. Niin ihan koko leffan läpi. Niin. No Contest on Paul Lynchin ohjaama leffa. Ja kaikki varmaan muistaa Paul Lynchin niin kuin muun muassa Robocop-nelosesta. Joo, sä ainakin joo heti. Siis paljon TV-sarjoja on tämä kaveri myös ohjannut. Muun muassa myös tätä Robocop-TV-sarjaa. Sitten käsikirjoittajana on Robert C. Cooper. Itse asiassa tämä on tuttu nimi, mutta se on niin kuin, ihan muista kujoista, koska hän on niin kuin Stargatein käsikirjoittaja. Mähän on siis kova Stargate-fani. Onko sä? Eh. Pääosissa meillä on Andrew Dice Clay, niin kuin tuossa jo mainittiin. Ja siis mistäs tämä mies tunnetaan paremmin kuin Ford Fairlaneista? Se on kyllä hyvä. Se on kyllä hyvä. Niin on kyllä niin kuin Renny Hardin niin kuin osu kultasuoneen. Kyllä. Upea elokuva. Naispääosaa hoitaa Shannon Tweed. Ja mistäs Janne muistaa Shannon Tweed? No, siis Shannonin mä jäädyin. Mutta se on ihan ymmärrettävää, koska siis Shannon Tweedillähän on ihan valtavat tissit, tosi isot tissit, näytöt. Siis niin kuin muualtakin leffoista ja näin päin pois. Ja sehän on Gene Simmonsin vaimo. Niin, taitaa olla. Ja oliko se niin, että se oli marraskuu 81, se oli Playboyn niin kuin miss, niin kuin, joo, miss kyllä. Marraskuu 81. Joo, niin se taisi olla, joo. Juu, siis hyvät on näytöt. Mitäs täällä oli, että rajusti aseistettuna ja täysin mielipuolisina nämä terroristit ovat ottaneet kaunokaiset ja hyvännäköisen juontajan Shannon Tweed panttivangeiksi. Joo, okei. Okay. Sitten täällä on vielä, että mukavat muodot omaava playboy-tyttö Shannon Tweed esittää taistelulaji-eksperttiä, joka pistää terroristeille kunnoilla kampoihin. Ja sä kirjoittaisit Netflixiin nykyään niin kuin elokuvan kuvaukseen tällä, että hän omaa mukavat muodot, niin mä sitten tulisi joku näköinen someraivo nousisi kyllä. Kyllä. Mutta se oli siis niin kuin kriteeri, millä perusteella mä valittiin tämän leffan meille joo, tänään. Joo, siis se oli oikein mukavaa. Jatketaan vielä hetki näistä näyttelijöistä. Robert Davi tietysti on siis se nimi, niin kuin se ehkä kovin NS-nimi tässä leffassa. Ja Robert Davin siis kaikki muistaa monista TV- ja elokuvasuorituksista. Itselle Robert Davi tuli pienenä pikkupoikana jo, kattelin Gooniesin eli Arkajalat tosi monta kertaa ja siinä se oli se yksi roisto, se vähän hölmö roisto, niin se oli siinä aina hauska. Ja sitten no totta kai 007 License to Kill pahiksena. Ja Pimeyden sydän TV-sarja oli myös niin kuin tosi hyvä aikoina. Mä tykkäsin siitä, en tiedä uskaltaisiko sitä katsoa nykyään. Kaikki on nähnyt They Live, eli Roddy Piper on tässä elokuvassa yksi näistä terroristeista. Roddy Piper, tämmöinen vanha, taisi olla wrestlingiäijä. Joo. Siis They Liveissä, siinä on itse asiassa paras nyrkkitappelu, mitä on missään leffassa mun mielestä. Ja oli se aika sitkeä ja tässäkin.
No oli se kyllä tosi sitkeä. Joo, montako kertaa se tapettiin? Se aina jätettiin kuolleena johonkin. Ja... Niin, kuolleena. Niin, niin sitten sit kuitenkin taas tuli. Yhtäkkiä tuli taas silloin. No contest. Alkaa hienosti tota... Se näyttää ihan oikealta elokuvalta. Näytti. Niin, kyllä. Niin, siis parikymmentä sekuntia. Niin. Joo, siinä on semmosia niinku hienosti valattu tänne pukuhuone valastu. Joo. Ja se siellä on kauniita naisia. Tää on siis sijoittuu tota semmosiin kauneuskilpailu joku Miss Galaxy. Joo. Ja tota se on hienosti valastu pukuhuone ja sit sieltä siirrytään kyllä nopeasti niihin lavasteisiin ja se on sitten tätä perinteisempää tota noin niin tämmöstä TV. Joo, siis mulla tuli Ritari S mieleen siitä. Hän on Ritari S. Ritari S. Ritari S. Ritari S. Ritari S vaikun haitti, sille ei väliä kuka paitti ehkä. Sanon Twin. Mä oon nyt kattonut sitä ekaa tuotantokautta, katon niin tota... Ne, kun niitä roistoja, niitä terroristeja, mitä näin olikaan siinä nämä tyypit, niin niitä kuvattiin eri... Sillä niin kuin kun ne valmisteli sitä iskuansa siinä. Joo, joo, sinne, joo. Niin, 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 niin. Sieltä oli ihan semmoisia ritariassa leikkauksia ja kuvauksia. Semmosia. Kyllä, niin se valasu. Niin, siis just tosi joo, televisio. Kyllä, niin joo, kuin, se että... muuttui niin kuin siinä. Joo, joo. Mutta siis tämä tämmöinen TV-mäisyys on aika vahvasti ollut tässä Ysäri-kesässä niin läsnä, että se ei ole sinänsä mikään yllätys. Okei, siis Miss Galaxy-kilpailu on käynnissä ja tota, siellä on finalistit kilpailemassa viimeisiä. Se on uimapuku-osio menossa justiin. Ja tässä kohtaa esitellään sitten tämä Robert Davi-hahmo, eli tämä Crane. Ja se on niinku henkivartija, tämmöinen joku niinku vanha agentti tai joku. Se pidetään vähän katsojalta piilossa tässä. Ja tota, hän on niinku kävelykepin kanssa kävelee, mutta on silti tosi niinku, on haukan silmä. Vaikuttaa olevan tosi, tosi tarkka työstä. Se on henkivartija tälle Miss Usalle, joka tässä kisassa on. Ja itse asiassa tätä yllytetään aika monelta taholta. Niin kuin. Joo, menen nyt röökille sinne. Lähden vaikka röökille, sanoo tämä, niin kuin, tämä koko tätä, niin kuin Miss Galaxy-jutun juontajakin. Että sitä niin kuin yllytetään tekemään työnsä huonommin. Joo. Mikä niin kuin, aika sillä lailla kiva juttu. Sitten tämä Crane, kyllähän se lähtee sitten röökille, kun sille sanotaan, että rööki tekisi kyllä nyt tosi hyvää. Ja, no, se sanoo vaan vartijalle, että mä menen tuohon ulkopuolelle, että päästä mut sitten sisään, kun mä oon tota noin, niin, polttanut sen röökin. Ja tota, se menee sinne ja totta kai sitten heti terroristit on hyökkäämässä tänne rakennukseen ja ne tappaa sen vartijan, niin nyt tämä ei sitten pääse sieltä tupakalta. Ja huomasitko muuten, että ei se missään vaiheessa sytytä yhtään tupakkaa ei. Elokuvan aikana. Se, aika montaa röökiä se polttaa, mutta ei silloin ikinä se ei pala se röökiä. Joo. Ja sitten semmoinen pikku detalji siinä, kun se yritti avata niitä ovia, niin siinä oli semmoinen lukkosalpa niin kuin tavallaan ulkopuolella kiinni. Joo. Ja se yritti avata sitä ja se ei auennu, se vaihtoi ovea. Niin siis se koski vaan kahvaa, niin. Mutta se lukkosalpa on siinä yläpuolella. Joo. Kohteliasti otin ekana. Mieti, me ollaan Hervannan mettissä juomassa kaljaa ja otettiin laku. Ollaan semmoinen lakupekkoja. Onko se rasistinen termi? Mä en tiedä. No any case. Mun kävi selväksi, että terroristit hyökkää tänne taloon, joo. Jostain syystä ne on saanut päähänsä hyökätä niin kuin Miss Galaxy-kilpailuihin. Ja tietysti tää Ford Fairlane-äijä on sitten niin kuin se niitä... Mä en nyt sano sitä Ford Fairlane, koska en mä ikinä muista sen nimeä. Ford Fairlane on siinä sitten niin kuin terroristien pomo. Ja itse asiassa mä en edes tunnistanut sitä niin kuin tästä kannesta, leffan kannesta, vaikka se on siinä. Mutta sitten kun se tuli tähän niin kuin ruutuun, silloin oli se tekoviikset ja sellainen typerän näköinen perukki, niin sitten mä olin, hei, toi on Ford Fairlane! Ja lasit, silmälasit. Niin, tyhmät silmälasit. Se oli ihan jostain pultti pois. Siis tota joku, joo, niin oli, niin, kummelista, joo. Mut siis tää tosiaan Ford Fairlane hyökkii sinne lavalle ja sitten just kun tää on paljastettu, kuka on Miss Galaxy, niin se hyökkää sinne lavalle ja ampuu sitä sitten naamaa sinne ja sanoo, että nyt tää niin kuin ovet on kiinni ja että meillä on tää paikka hallussa. Ja tää on siis yllättäen vähän niinku just se Die Hardin pilvenpiirtejä, missä tää on tää koko tää kilpailu järjestetään. No yleisö lähtee tosiaan sieltä niin pois sieltä paikasta ja sinne jää vaan ne missit ja sitten terroristit ne hyökkii sinne pilvenpiirtejä johonkin yläkerroksiin. Poliisit yrittää lähettää sitten tän niin paikalle sieltä jostain takakautta ne löytää joku salaoven tai jotain tämmöstä ja sitten lähettää pari tämmöstä SWAT-äijää sinne. Ja roistot onkin asentanut sinne jonkun semmosen
automaattisen niin kuin kameran. Että sitten kun nämä SWAT-ajat kävelee käytävää pitkin, niin tietysti nämä pari tämmöistä selkeästi kovaa hakkeria, mitkä nämä terroristit on palkannut, niin ne rupeaa sitten ampumaan näitä. Nämä tähtäilee semmoiset joystickilla ohjaa ja sitten niin kuin ampuu. Ja sitten kun ne saa ne molemmat ammuttu, niin siinä tulee joku niin kuin bonus 1000 pistettä. Joo. Mutta huomasitko, tärkeä yksityiskohta, no. Sillä oli aika lailla samanlainen tukkatyyli kuin mulla sillä toisella hakkerilla. Niin oli muuten. Joo, onko sä kova? Mulla on tämmönen ysäriluukki. Niin on. Se toimii tosi hyvin. Onko sä kova tietokonehakkeri? Commodore 64, sano vaan, niin tulee heti list. Joo, all right. Mikä oli paras 64-peli? Kyllä varmaan oli aika paha heitä kyllä. Niitä oli niin monta. Bruce Lee monta parasta. Muistatko Bruce Lee? Bruce Lee Commando. Joo. Paperboy. Bubble. Paperboy, joo. Kyllä näitä hakattiin paljon. Okei, nyt vähän eksyttiin aiheesta, mutta tässä niinku, tavallaan tässä vaiheessa elokuvaa, niin nämä poliisit koittaa tutustua vähän näihin rosvoihin ja selvitellä, että ketä ne on. Tämä Robert Davi-hahmohan oli siellä sisällä siis silloin, kun se kaappaus tapahtui. Mutta niin olikin, joo. Kyllä se oli ainoa äijä, joka otti aseen ja yritti estää näitä terroristeja, mutta jostain syystä ne vaan otti siltä aseen pois, ne ei tappanut sitä. Joo. Sen sijaan ne tappoi kaikki, ketkä juoksi karkuun. Ehkä tässä oli jotain tämmöistä niinku arvostusta, tiedätkö, niinku toiselle taistelijalle. Tai ja ne jotain. Vielä päästi sen sinne niinku muitten. Joo, että lähes menee täältä. Niin. Get the fuck out. Joo. Sitten se kaatui vielä sinne ulkomaan, niin kävelykeppinsä kanssa. Joo, vähän semmonen voi. Niin. Okei, meillä on siis pilvenpiirtäjän yläkerrassa joukko missejä ja sitten terroristeja. Niin. Sitten tämä Ford Fairlane, tämä terroristien pomo tulee sinne ja nappaa sieltä yhden näistä misseistä ja sanoo, että nyt mun tarvii rentoutua, että lähdetään tuonne huoneeseen vähän niin kuin. Ja siinä vaiheessa jo olisi pitänyt näkyä jo jotain muutakin kuin sitä pelkkää semmoista esinäispeittoheilunaa eikä mitään. Niin, siis joo, siis tämä oli tosi niin kuin leimisti niin kuin tämän alan elokuvia ennen kuin, että ehkä tämä on tehty televisioon, koska se on niin kuin tarvinnut olla niin kiltti, että joo, tässä ei peitto heilunut edes. Ei edes ylähyllyä näkynyt. Ei, totta kai tämä niinku, tää juontaja, tämä kestä niinku, kannessakin kehutaan, tämä niinku, upea, hyvännäköinen uhkea Shannon Tweed, niinku, niin se sitten päättää, että hei, mä isken ton yhden terroristin tosta ja pääsen vetämään karatepotkulla sitä päähän sitten. Se niinku, rupeaa kisuttelemaan sitä ja totta kai tämä niinku, terroristi ei arvaa mitään. Se, okei, hei, tosi kiva juttu. Ai, alakerrassa on joku uimallas, mennään sinne. Sitten menee sinne ja no, sitten tämä Shannon pääsee vetämään kiertopotkua pari. Tuo oli tosi näyttävää karateita kuitenkin. Kyllä, joo. Mutta siis tässäkään ei keritty riisuun. Saatiin niinku olkaimet pois. Joo, ja sitten niinku tiukkana ja kuvarajaus niin oli tähän näin. Ei edes näkynyt mitään. Niinku. Ei mitään. Mutta Shannon kuitenkin saa vedettyä nuljuun tätä jätkää ja se lentää sinne uimaltaan ja hukkuu sinne. Vai hukkuko? Niin, vai hukkuiko, niin. Shannon pääsee tänne, tämän, siis haamon nimi on Sharon, mutta niin kuin, tämä näyttelijä on Shannon. Mä nyt taas sanon sitä Shannonista. Koska niin kuin, it's confusing enough niin kuin, joka tapauksessa. Sä voit dupata tuohon päälle ne oikeat. Niin, niin voin, joo. Mä voin tekstittää tämän vaikka unkariksi. Niin, aivan totta. Se on sulla hyvä. No tästä eteenpäin Shannon on sitten täällä talossa niin kuin, let loose. Eli tämä niin kuin, kova karatetaistelija, jonka hahmo tässä elokuvassa siis on niin kuin, tämä juontaja, mutta se on myös tehnyt elokuvia, missä se on kova taistelija. Ja se on kuulemma vähän kuin naispuoleinen Bruce Lee, jolla on tissit. Joo, kyllä. Tosin niitä ei näkynyt hirveästi. Tissit, tosi isot tissit. Joo, siis eli tämä Shannonin hahmo seikkailee siellä talossa sitten tästä eteenpäin. Ja on oikeastaan tämän leffan päähahmo. Niin kuin. No joo, aika lailla. Ne. Ja siis yhdessä Ford Fairlanden kanssa. Niin kuin, että nämä kaksi niin kuin, pahis ja hyvin. Mutta sanotaan, että Robert Davi siirtyy tässä vaiheessa sinne asuntovaunuun ja se on siellä oikeastaan koko leffana ja joo, ihan loppua lukuun ottaa. Varmaan aika halvat kustannukset ollut. Joo, siis Robert Davin nämä kohtaukset on varmaan päivässä kuvattu. Sehän on sinne sulle kahvikupin kanssa sitten, kuunteleeko se poliisipäällikkö sieltä, että sitten tuo ei pidä paikkaansa. Joo, aina joku näin. Välikommentti. Niin, jonkun kommentin sen pistää sinne, niin se on hyvää screen timea.
No sitten tää terroristit soittaa sinne poliiseille ja Fort Fairleigh sanoo sitten, että niin, tää oli outo. Se niinku yhtäkkiä pyysi niinku sen, niin sen... Put Crane on phone. Put Crane on phone. Sen katsojalle yhtään kerrottu, että nää tuntee toisensa, että ei edes että se tietää, että se on siellä. Sitten se sanoi, niinku, että don't bullshit me, että kyllä säkin tiedät, että tässä on pelkästään sen senaattorin rahat. Ai kuka senaattori, saatatte kysyä. No yhden tämän Miss USAn isä on senaattori. Ja se on palkannut tämän Cranein siis vahtiin sitä tytärtä. Ja nämä terroristit on siis kaapannut niin kuin kokonaisen pilvenpiirteen ja niin kuin monta missiä ja nähnyt kauhean vaivan niin kuin kaikissa turvallisuusjärjestelmissä ja muissa. Pelkästään sen takia niin kuin hommaan, jonka ne olisi voinut hoitaa vaan kaappaamalla sen yhden muijan jostain autosta joskus niin kuin, tai sängystä yöllä. Kyllä. I killed several innocent people, threatened to blow up a building, and the police still don't take me seriously. Maybe taking over a beauty pageant isn't the best way to command respect. Yeah, but I'll have to shut up. Tää jätti mut vähän sillä raapiin päätäni, että niinku... Totta. Missikisoissa oli näkynyt tää terroristiäijä, niin sillä oli viikset, tekoviikset ja nyt nämä, mistä puhuttiin, nämä tosi hauskat. Joo, sillä ja sitten peruukki pääsi. Niin sitten tämä Shannon, kun se on siellä nyt siellä rakennuksessa, niin se pystyi kertoa poliisille, että se oli itse asiassa peruukki. Tekoviikset ja se ei tarvi niitä silmälaseja. Niin sitten poliisit löytää sen tietokannasta jostain sieltä. Ja sitten tulostaa ne tiedot. Joo. Tiedätkö, että niinku, et kuka tämä on? Että ne pystyy katsomaan, että hei, kuka meillä on niinku vastassa? Ja tässä kohtauksessa oli hyvin hämärä, että ne tulosti sen terroristin tiedot. Ja sitten se käänsi sivua se Robert Davi. Niin seuraavalla sivulla oli sen omat tiedot. Siinä oli Robert Davin semmoinen rikoskuva tai semmoinen niin kuin pari. Niin kuin, että niin kuin, what the fuck? Joo. Ja sitten muuten hei, semmoinen vielä, että kun ne tosiaan haki sen terroristin tiedot siihen ruutuun ja siihen tuli se kuva. Niin sehän oli siinä taas kommentoimassa siinä takana, hei, joo, pistäpäs, anna mä teen tän. Niin, se teki itse sen terävämmät huulet, ja se ei muuttunut se kuva miksikään. Silmälasit vaan lähti pois. Toi se on. Joo, täysin jätkeä on. Kaiken tän aikaa tässä oli muuten tosi hauskat musiikit. Joo, tuli mieleen niin kuin sinä yhdessä vaiheessa toi Kummelin murtovarka. Joo, se oli joo. Se oli kyllä joo, ja sitten jännät musiikkivalinnat muutenkin siinä taistelu, siinä justiin siellä uima-altaalla, niin, kun se veti sitä kiertarilla sitä. Se oli ihan pornofilmin musiikki. Niin oli, joo. Ninjailuakin tässä oli muuten yllättävän vähän. Niin siis oli joo. Kehuttiin, että se on karate-mestari. Niin ja taisteluekspertti. Niin taisteluekspertti. Saihan se turpaansakin monta kertaa. Niin sai. Mitä sä muuten pidit, niin kun, naisten lyöminen on yksi juttu, niin kun, mutta... Kyllä mä tykkään joo. Niin, mutta siis niin kun, Mut sitten tää niinku muut tämmöset niinku vähän niinku naisten kustannuksella pidetään vitsit mitä tässä on. What do women and floor tiles have in common? If you lay them right the first time, you can walk all over them the rest of your life. Ja sitten oli tää toinen. Mutta tää. Se joka on kirjoittanut ne vitsit sinne käsikirjoitukseen, niin don't quit your day job. Tai mä luulen, että tää oli muuten ihan improvisointia sitä näyttelijältä niin, itseasiassa, koska se oli niin tyytyväisen oloinen jokaisen vitsin sen jälkeen. Ne oli muutenkin, ei ollut ihan niinku terävämpiä kyniä noi terroristit siinä penaalissa. Että, että jos mä niinku palkkaisin henkilökuntaa terroristitapahtumiin, niin en välttämättä olisi ottanut noita tyyppejä. Niin, totta. Annaks sä uuden kaljan? Annan. Et sä vanhaa haluais sitten? No mä juon kyllä vanhaa, yleensä mä oon kovasti hävikkiä vastaan. Muistakaa lapset, hävikki ei juttu. Kuka on se mies, joka vetää kaikkia turpaan? Kuka on se mies, joka kaikki esteet voittaa? Ritarias. Niin. Okei. Hyvä juttu. Mulla löytyy kaikki 4 tuotantokautta DVD:nä. Onko sulla paljon muita TV-sarjoja? Sopranos. Sitten mulla on jotain South Parkeja ja tämmösiä.
hummelia ja pulttipoissia ja... Niin sä olit yksi niistä harvoista, jotka tykkäsi näistä, niin kuin, näistä muistakin kotimaisista huumoriohjelmista kuin Kummelista. Joo, kyllä. Aake Kalliala. Niin kuin. Kyllä. Ja Pirkka-Pekka Petelius. Joo. Jope Ruonan suu, rauha hänen muistolleen. Kyllä, otetaan Jope. Joo. Onks pakko mennä suihkuun, jos ei haluu? Hieno imitaatio. Oot kyllä... Onks... Ei kun mä kysyin sulta vaan... Ai niin, niin joo. Mä tein, jos saunaan menee. Ei tarvitse käydä suihkussa, jos käy saunassa. Onks ikinä kuullut, että miehet voi käydä suihkussakin yhdessä? Mä otan nää mun tavarat tästä ja... Mikäs me taas jäätiin? Oltiks me täällä puhumassa jostain leffasta? Mainittiinko me muuten ollenkaan, niille misseille laitettiin kaikille semmonen niinku ranneke? Ei. Pommiranneke, elikkä jos ootte nähnyt esimerkiksi Wedlock, Kalman kihla, muistatko se? En muista. Et muista? En. Tässä siis näille misseille laitettiin semmonen ranneke, että ensin luulin, että mä ajattelin, että niillä räjähtää käsi irti, koska ne on kuitenkin niin tarkkoja kynsistäänkin jo, että niinku, ei ne tykkää, että niillä räjähtää käsi, mutta ilmeisen kova pommi se kuitenkin oli, koska tää yksi niinku... Ideana oli se, että kun ne, jos yksi vanki lähtee karkuun ja se menee tarpeeksi kauas näistä muista, niin se vanki räjähtää. Ja räjähti. No se räjähti kyllä, joo. Siis se, mitä se, niin kuin, se oli upea räjähdys tässä leffossakin, se oli hienosti tehty. Ja sitten tota, se tippui palavana se nainen niin kuin sieltä ikkunasta ja räjähtäneenä siihen maahan. Ja... Joo, ja palo siinä. Se palo, joo, sitä vielä näytettiin, ja jalat oli koukussa. Ja se oli ehkä tämän leffan niin kuin semmoinen tavallaan niin kuin aika dramaattinen kohtaus. Joo. Kaikki Janne Tukkaset on kyllä hyviä tyyppejä. Niin, ainakin hyviä hakkereita. Sanoitko sä stalkereita? Joo. Joo. Kerros Janne, mitä muuta sä muuten teet? Mä teen musiikkia. No joo. Really? No vieraana kun meillä on tää Juutisen Janne ja se katso mun kanssa tän leffan niin tarkkaan, niin kerro sun Janne vähän itsestäsi. Kuka sä oikein oo? Mä oon Janne Juutinen. Mä soitan. No niin. Ja sitten mennään Mä oon nyt Jannen kanssa käyttää tätä leffaa tässä läpi jonkun aikaa. Sä saatatte ehkä ihmetellä, että kukahan tää Janne oikein oo? Kerros nyt Janne, kuka sä on? Mä oon Janne Juutinen. Mä soitan Ruosteessa kitaraa. Hei, säkin muuten soitat Ruosteessa kitaraa. Joo, niin soitankin. All right. Miten sattukin? Vähän sattui joo. Niin. Sitten mä soitan myös Unimyrskyssä rumpuja. Tällaista suomalaista rockimusiikkia. Mä oon tehnyt Unimyrskylle musavideoita. Rupat korva piippaa. Mutta hei. Mä oon tehnyt myös soolomusaa Kostela Hautamäen kanssa ja tuon hirveä muurahainen. Se tuli vappuna tänä vuonna pihalle. Nautitaan kesästä. Hei, sä oot muuten tehnyt sen musiikkivideon. Mä niisi. Semmosta mä tein. Musiikkia. Palataanko tähän leffaan? Ei niin leffaa, joo. Palataan vaan. Okei, no tässä vaiheessa sitten kaikki ovet on auki, poliisi alkaa tulla tänne taloon sisään. Ja terroristi alkaa olemaan kädet täynnä ja sitten joku osa näistä missistä, kaksi missiä pääsee karkuun ja Roddy Piper sitten lähtee niiden perään siellä. Ja Roddy jahtaa näitä missejä hissiin ja ne on siellä hississä ja sitten tämä Roddy kehuu niille oikein, että mä aion tappaa teidät. Mä revin teidät, sut mä tapan nopeasti, sut mä tapan hitaasti. Mä revin sun kynnet jokaisen irti ja nauraan joka kerta kun sä kiljut. Jotenkin tällä. Joo. Mikä on niin kuin hyvin muuten sellaista niin kuin tyypillistä tämän tason elokuville, että näissä kun ei päästä niin kuin katsojan ihon alle mitenkään niin kuin sillain, niin kuin tarinaa kertomalla, tai niin kuin, että katsoja oikeasti niin kuin, tavallaan samaistuisi kenenkään hahmoon, niin näissä yleensä yritetään niin kuin suoraan sanoa vaan niin ällöttäviä asioita, että katsojat on sellainen, että niin se jää ehkä mieleen. Täältä Shannon tulee sitten hissin ovet aukeen, niin Shannon on siellä, se ottaa jääpaloja. Ensin se muuten imeskelee niitä jääpaloja. Mikä se kohtaus oli? Onko se niinku kuuma vai mitä? Mä ajattelin, että sen pitää kohta niinku varmaan rintojaan hieroa niille jääpaloja. Ikävä kyllä tämmöstä ei... Sitäkään ei ollut. Ehkä tossa. Se kuvattiin, mutta...
Koska niinku tää leffan alussa jo nähtiin, että kuvaaja haluaa kuvata rintoja, kun se käänsi kameraa. Muuten olikin. Missikin se oli, se kuvasi naamaa, joku puhui tänne. Ohjaaja kuiskaa, että kuvattiin se, alemmas, alemmas. Tää Shannoni hakee muovipussillisen jääpaloja. Ihan kuin se ei olisi löytänyt pilvenpiirteistä mitään muuta, millä voi lyödä. Mutta onneksi siellä jääpalakone. Ja sitten kun hissin ovet aukeaa, niin se hakkaa niin kuin Roddy Piperin kuoliaaksi taas kerran. Joo, sinne ja sillä hysteerisesti vielä. Shannon, niin kun se on hakannut sen, Roddy Piper makaa verisenä sinä. Roddy Piperin hahmon nimihän oli Ice. Kyllä. Ne oli cool as ice. Niin Shannon sitten sanoi vaan, että I iced ice. Ja nämä missit nauraa sille vielä. Joo. Joten jee! Ihanaa! Kyllä mekin naurettiin. Niin, kyllä. Joo. Tämä oli niin kuin yksi leffan tämmöisiä niin kuin huippu one-linereita. Mutta se oli jännä, että se oli vain ainoa. Mä odotin enemmän tuolta leffalta, että siellä olisi tullut enemmän näitä vitsejä. Näitä Die Hard-vitsejä. Aina kun tappaa jonkun tai jotain, niin. Sitten pitää sanoa sen jälkeen silleen, jonka sä oot tappanut, niin jonkun hauskalaan. Niin, joku niin kuin tosi huono niin, hauskalaan. Just näin. Niin tämä oli ainoa oikeastaan tässä. Kyllä. No niin, tässä vaiheessa leffaa sitten tämä senaattori, eli tämän Miss Usan isä on nyt päässyt jo paikalle ja siltä vaaditaan tätä 10 miljoonaa timantteina. Ja sitten terroristit haluaa, että se nousee jollain ikkunanpesuhissillä sinne talon katolle. Ja hissi nousee siis varmaan tämmöistä niinku metri 10 sekunnissa vauhtia. Ja totta kai tämä niinku crane lyö sen kävelykepin sinne. Sen, niin kuin sen ikkunanpesuhomman pohjaa ja sitten se roikkuu sinne pilvenpiirtäjän katolle asti tälläin näin. Sitten jo mä vähän luulin, että nyt me nähdään taas tämmönen lopputaistelu täällä talon katolla, mutta se olikin aika nopea kohtaus. Siellä ainoastaan ammuttiin tää, siellä tuli tulitaistelu ja tää Shannoni oli siellä jossain piilossa ja tietysti tää Crane tuli sinne kanssa ammuskelemaan ja Crane ampui sen senaattorin avustajan. Ja se oli se mies, joka tippui katolta, mutta kyllä se oli offscreen ja meillä ei näytetty sitä. Mm. Siellä katolla oli vaan tämä senaattori ja sen avustaja. Joo. Ja sitten oli tämä Ford Fairlane ja se missi, jonka se kaappasi mukaansa sinne. Eli siis sen senaattorin tytär. Niin. Niillähän oli se vaihtokauppa siellä. Joo. Niin eikös tämä Shannoni tullut sieltä jonkun utsin kanssa ja prrrr. Niin olikin, tämä oli tämä hyvä ampumiskohta, jos me spreijaan niinku. Joo. Että armeijassakin opetetaan, että kun sä rupeat ampuu, niin te kädellä tälläin, niin sä osut ihan mihin vaan. Kyllä, mutta ei se osunut kehen. Mutta onneksi siellä oli niitä ilmastointikanavia vai mitkä ne on ne siellä katolla. Niin. Ja ne oli onneksi luoden kestäviä. Joo, niin se oli sitä läkkipeltiä, mitähän se on tämmöistä jotain 2-3 millin peltiä. Niin. Kyllä semmoinen pysäyttää tämmöisen kivääriluodin ja siis pistooliluodin. Tää leffa todistaa sen. Kyllä. Poliisi sanoi, että tämä Ford Fairlane ei varmasti niinku kävele täältä talosta niinku, ainakaan niinku näkyvillä pois, että se yrittää, sillä on joku salakeino. Ne. Kas kummaa, ring kukas bell. Sieltä, niin. Kukas, silloin niin. Oli onneksi noin aurinkolasit joo, päässä. Joo, ja se oli niinku poliisivaatteen pistänyt niin päälle. Niin. Tämä ei ole monessa leffassa ollut. Että ei ole, tämä oli varmaan eka. Myös Roddy Piper oli elossa. Se tuli sieltä verissä päin, sieltä, se oli hissistä toipunut, se ei ollutkaan iced. Se tuli rynkyn kanssa, sieltä ampui muutaman poliisin siinä. Ja no sitten se ammuttiin sillä lailla seulaksi, että ei se enää siitä noussut. Ford Fairlane ja tämä Miss Usanin, ne tilas hissin. Ja sitten ovet aukesi ja sitten meni sinne, mutta se hissi no, ei ollutkaan, se oli epäkunnossa. Ne meni hissin katolle. Joo, se oli vähän hämmentävä hetki ehkä. Joo, siis oliko tämä poliisien juoni, en tiedä. Mm. Okei, meillä on tämä taistelu siellä hissin katolla ja siis sen takiahan poliisit ei ammu sitä, koska sillä on se kello edelleen niin, ranteessa. Aivan, silloin se. Ja siis tää oli täysin niinku vittu, tää meni niinku näin yli. Kun se siinä on niinku, se neuvoo tätä yhtä miespoliisia, että tee sinne mikrofoniin tämmöstä niinku sydämen ääntä. Et se niinku hämää tätä systeemiä. Joo. Et se ei ollut siis niinku elektronisesti linkitetty tää sen kello, vaan se oli jotenkin akustisesti linkitetty. Sitten se poliisi oli pum, pum, pum. Boom. Sitten aina sanoi, hei, nyt meillä on linkki, pommi on sammutettu. Että nyt voitte tappaa sen Ford Fairlanein sieltä. Tässä kohtaa kuitenkin niin tämä Shannoni ampui tai löi sitä tai mitä vaan. Niin, mutta se sanoi kuitenkin sitä ennen, että in every case, no contest tai jotain tämmöistä. Yeah.
Ja sitten tästä tämä leffan nimi No Contest tuli. Tämä Shannoni on vaan niin kova. Ja Ford Feileni lensi sieltä sillä loistavalla trikkikuvauksella. Siis just ja just niin kuin tämmöinen niin kuin efektimies näki ehkä se. En mä tiedä, niin näetkö sä ollenkaan niitä, että se oli trikkikuva. Mä taisin sanoa, kysyä sulta, että oliks toi? Niin. Siis toi, ei se ollut kauhean selvästi näkyvissä, niin, kun ne oli reunat siellä. Mutta siis hei, what you gonna do? Niin kun elettiin vuotta 1994. Niin meillä on ollut vielä tämmöistä niin kuin mahtavaa CGI-osastoa. Silloin niin kuin muuten oli Woodstock, jossa soitti Metallica. No ja mitä sä tykkäsit tämän leffan lopusta sitten? Kun niin kuin Roisto tuli kuollut ja yllättäen. Onneksi oli semmoinen tosi kermanen, juustoinen, nomppareilla kuorrutettu kermakakku, onnellinen loppu. Oli kyllä ihana loppu. Oli ihana. Siis semmoinen tuli tosi lämmin sisältö. Joo, kyllä. Crane ja Shannon, ne nyt vähän niinku... No ei ne. Tai siis myöhemmin varmaan, mutta ikävä kyllä sitä ei näytetty niin meille. Mutta ne oli vähän niinku näin. Niillä oli match. Ne oli niinku perfect match. Joo. Me voidaan sanoa ihan suoraan, että jos tässä leffassa olisi ollut... Tosi isot tissit. Niin tota, kyllä tää olisi saanut niin kuin 3 tähteä. Mutta koska niitä tissit, tosi isot tissit, koska niitä ei ollut, niin kyllä semmonen niin kuin 2. Viihdyttävä. Eikä oikeastaan ollut semmoista tylsää hetkeä kuitenkaan. Ei ollut, ei. Et ollut koko ajan niin kuin tapahtu. Et onks muuten, sanoppas sä tälläin niin kuin enemmän leffa-asiantuntijana, missä vaiheessa rupesi olemaan näitä 2 tunnin, 2,5 tunnin ja 3 tunnin leffoja? No siis se on pikkuhiljaa tässä sanotaan varmaan vuosituhannen vaihteesta, niin se on koko ajan kasvanut. Et olihan Matrixikin jo niin kuin 2 tuntisia leffoja. Niin. Mutta pikkuhiljaa 90-luvun lopulta niin nykypäivänä. Nykypäivänä niin kuin tuntuu siltä, että leffojen pitää olla ylipitkiä, koska ilmeisesti jenkkikatsojat on semmoisia, että ei ne mene katsoa lyhyttä leffaa, koska lippujen hinnat on niin korkeat, niin, että niin ei tunnu, että jos ei siellä nyt saa 2,5 tuntia olla, niin ei se ole sen rahan. Että en niin ymmärrä ehkä sitä elokuvaa niin kuin elokuvana. Koska kyllä mä muistan justiin Ysäri-aikaan, niin yleensä hyvä komedialeffa oli sen 1 tunti 20. Joo, niinpä. Ja sitten hyvä action-leffa oli semmoinen 1 tunti 40. Et se ei mennyt sinne niin kuin lähelle sitä 2 tuntia. Joo. Et se oli niin kuin sitten ihan hyvin sai kerrottua tarinan. Joku Indiana Jones taisi olla. On ne 2 tunnin luokkaa, niin, mutta ei nyt juurikaan yli. Niin. Täytyy kuitenkin vielä mainita niin kuin tämä Robert Davi mulle henkilökohtaisesti, koska tässä on niin kuin kyseessä yksi tyyppi, joka on niin kuin semmoinen mun kaikkien aikojen tämmösiä niin kuin tavallaan elokuvasankari. Elokuvasankari. Musta tuntuu, että elämä on aina lumpeen ankari. Mel Gibson aina naisia pokaa. Okei, hei, kiitos teille seurasta ja kiitos Jannelle. Ei mitään, kiitos itsellesi. Kiitos. Oli kunnia olla täällä. Kyllä, mahtavaa. Saatiin tänne Ysärikesällä tämmönen vieras lähetyskin. Saa nähdä, mitä sitten viimeisellä kerralla meillä onkaan luvassa, koska ensi viikolla tulee sitten Ysärikesän viimeinen jakso. Tältä kesältä ainakin. Mutta hei, stay tuned ja niin kuin kaikkea kivaa kesäjuttua. Nauttikaa kesästä. Hei, joo. Nauttikaa kesästä. Nostetaan maljaa.